Moi. Sain tässä ohjausta vähän ottaa viestiä ja mä sainkin tuossa ennen tätä henkilökohtaisen viestin ja katsotaan nyt mitä lähtee tulemaan. Mä oon jo tuossa virittäytynyt ja pyytänyt suojausta. Nyt mä vaan sitten lähdetään katsoa mitä viestiä halutaan tuoda. Suomen kansassa on tällä hetkellä käynnissä suuri muutos. Sen te tiedätte hyvin. Mutta aina ette huomaa sitä, mitä kytee pinnan alla. Ja vaikka käytämme tällaista ilmaisua kytee pinnan alla, emme tarkoita sillä mitään negatiivista, mitään pahaa, vaan sellaista uutta, todella positiivista virtausta ikään kuin. Sellaista, mikä kyllä myös näkyy, mutta se on ikään kuin aivan pientä vielä. Se on sen verran pientä, että sitä ei aina noteeraa. Osan huomaatte, mutta sitten on asioita, joita ette huomaa. Ja te, jotka tätä katsotte, tiedätte kyllä, että se mihin keskittyy, se kasvaa, mutta teettekö te aina niin? Huomaatteko te aina, kun annatte energiaanne jollekin, jota ette halua tuoda maailmaan? Olisi tärkeää olla siinä nyt todella tarkkana omien ajatustenne kanssa, sillä koko ajan te luotte, kun te olette kanssaluojia. Haluatteko te todella luoda sitä kaikkea ikävää, keskittyä sellaisiin ikäviin uutisiin ja asioihin, uhkiin, uhkakuviin? Keskittykää rauhaan, keskittykää rakkauteen, sillä siihen rauhaan keskittymällä te luotte teidän maallenne, Suomelle, rauhan. Suomelle, joka on erityisesti rauhan tuoja tässä maailmassa. Se on teidän kansallinen tehtävänne. On liikaa tietoisten ihmisten keskittymistä muuhun kuin siihen, mitä haluatte. Olkaa tarkkana. Ja napatkaa kiinni, kun menee väärin. Tietysti armollisesti, lempeästi. Ei siitä tarvitse syytellä itseään myöskään. Koska kaikki te olette oppimassa. Tämä kanava, jonka kautta viesti nyt tulee, usein sanoo tämän rauhan ja rakkauden planeetta. Se on todellakin erittäin hyvä lause sanoa.
Suomi ei joudu mihinkään taisteluun. Suomeen ei tule sotaa. Mutta on hyvin tärkeää teidän, jotka olette tulleet tuomaan tänne rauhaa ja sitä rakkaudellista maailmaa, pysyä nyt siinä, mikä on teidän juttunne. Tämän viestin kautta saatte myös tiettyjä valokoodeja, jotka tulevat auttamaan teitä tulevina viikkoina ja myös tämän kesän aikana. Te voitte ottaa ne vastaan vain hyväksymällä sen. Tai jos ette halua, niin vaan sanomalla mielessänne, että en ota vastaan. Mutta nämä koodit ne aktivoivat teitä ja ne auttavat teitä. Siinä on tiettyä koodia, jota emme nyt avaa sen enempää, mutta se liittyy juuri tähän aiheeseen. Antakaa sen juurtua itseenne. Ottamalla syviä hengityksiä. Aktivoin koodit. Näin voitte sanoa. Aktivoin koodit. Aktivoin koodit. Käyttäkää tietoisuuttanne, teidän visualisaatiota myös. Te tuotte ne maahan, maadoitatte ne koodit, jotta ne menevät myös Kaijalle. Ja maa tarvitsee myös niitä.
Otan kehotuksen, pyytän Haatoorit paikalle. Pyydän Haatoorit paikalle. He tulee tuomaan hoitoa. Minua pyydetään laulamaan ne nimet. Sarina Ish. Haatoorit, olemme hyvin tyytyväisiä siitä, että otat nyt vastaan tätä viestiä. Olemme kiitollisia teille, jotka kuulette tämän ja kuuntelette todella. Olette saaneet koodeja ja hoitoa. Olemme tuoneet teille aktivointeja siihen teemaan, jota viestiä jo välitettiin tämän viestin alussa. Mutta myös jokainen vastaanottaja saa jotain, jota henkilökohtaisesti tarvitsee. Ja nämä voivat olla hyvinkin erilaisia eri ihmisille. Mutta joka tapauksessa me välitämme parannustamme. Ääni on teille paljon tärkeämpi kuin mitä olette ymmärtäneet. Nyt kesän aikana olisi hyvä aika avata sitä ääntä. Se tarkoittaa myös sitä, että täytyy parantaa koko tätä teidän temppeliänne. Puhdistaa sieltä pois niitä lukkoja. Tällä kanavalla on tällä hetkellä kurkkuchakrassa puhdistettavaa. Olet huomannut sen äänessäsi ja sen toiminnassa. Se ei
kuulosta samalta, mitä jokin aika sitten. Silloin laulusi oli puhtaampaa. Näitä tällaisia tukoksia on monella. Saatte vielä vastaanottaa koodeja. Tämän jälkeen olisi tärkeää maadoittua. Jos suinkin pääsette, niin menkää kävelemään paljain jaloin ulos. Niille, joilla on oma piha, se on helppoa, mutta jos asutte kaupungissa, niin voitte mennä luontoon kävelylle ja siellä ottaa hetkeksi kengät pois ja visualisoida ja tuntea omat juurenne, kuinka ne lähtevät. Menevät syvällekin maahan. Voitte nähdä ne. Ja voitte myös visualisoinnin avulla nähdä, kuinka ne menevät yhä syvemmälle ja syvemmälle maan sisään. Kasvavat sinne yhä syvemmälle ja syvemmälle. Juurrutatte itsenne paremmin. Voitte nähdä pääjuuren ja hyvin paljon, hyvin syvälle ulottuvia muita juuria siinä kaikilla puolillanne. Voitte myös katsoa tätä uudestaan ja tehdä tämän mukana sitä uudestaan. Voitte myös vapaasti käyttää omaa ääntänne, pitää kotonanne pieniä äänisessioita, jossa käytätte ääntänne, annatte tulla vapaasti, mitä lähtee tulemaan. Samalla jos tulee jotain tunteita nousee pintaan, antakaa niiden nousta, olivat ne sitten surua tai ahdistusta, kiukkua, antakaa sen kaiken tulla. Se on aina hyvin tärkeää, mutta muistutamme siitä taas nyt, koska saimme siihen tilaisuuden. Joskus muinoin me käytimme hyvin paljon ääntä parantaaksemme. Sen teistä moni tietää. Pyhä ääni, antakaa sen avautua itsessänne. Sillä teillä on jokaisella oma yksilöllinen sielun ääni, jonka on aika tulla kuuluviin. Myös teidän planeetallenne ja teidän tehtävä on tehdä se. Me
Tori, kiitämme. On aika päättää tämä viesti tähän. Kiitos kun kuuntelit. Kiitos, kiitos, kiitos viestistä. Jees. Tuossa lopussa näkyy ihanat sellaiset siniset energiat, tai en mä osaa sanoa, mutta joo, ne koodit näkyy mulle sellaisina kultaisina eri muotoisina, mitä tuli. Jees, kiitos kun kuuntelit. Jees. Moikka.